Oikein paljon tervetuloa uuden Pate-testaa-videon pariin. Tänään testissä olisi Makitan LV1400 laikkakatkaisukone. Eli tarkoituksena katkaista erilaisia metalleja. Ja jos jotain kiinnostaa, tässä on 2200 wattia tehoa ja kierroksia 3800. Mä ostin tän joskus ehkä tammikuussa ja nyt on kesäkuu, joten hetki on aikaa vierähtänyt. Tosin en ole taas kerennyt käyttää tätä kesäkauden takia ihan hirveästi, niin pitää taas vähän opetella ja testailla sitten samalla. Kuvaan tätä videota, mutta ihan yksinkertaisesti käydään läpi vähän tämän mekanismeja. Eli tässä ihan tää kahva. Nyt ei ole virrat päällä, niin ei näy, mutta tossa varmistin ja sitten painetaan liipasimesta. Se tässä on aika iso miinus, että tätä pitää koko ajan painaa tässä, että se pysyy päällä. Ja sitten jos sun tää taso on vähän täällä korkeammalla, että tää tulee oikeastaan aika lähellä jo mun kaulaa tää käden paikka, niin sitten kun tää vielä laittaa tänne ylös, näin, niin me joudun oikeastaan niinku kurkottaa, että mä saan vedettyä sen tästä alas. Joten tää kahva ei ole ehkä niinku parhaiten suunniteltu, mutta kuitenkin hintahaarukkaan nähden mun mielestä tää on ihan hyvä vehje silti. Tietenkin tää, jos koko päivän vetelee, niin saattaa käydä vähän raskaaksi, mutta semmoista se elämä on. Siihen voi viritellä jotain, jos niin tahtoo, mutta sehän ei ole koskaan suositeltavaa. Ja sitten tosiaan täällä on tämmönen lukitusjuttu. Eli kun sä painat täältä kahvasta alaspäin, niin sitten se nousee tosta ylös, niin sä voit tän painaa. Noin. Ja sitten tää nousee tää terä täältä ja sitten sä pääset käyttämään tätä. Eli kun tän laittaa kiinni, niin sitten sä voit tästä kantokahvasta kantaa tätä laitetta. Ja muistaakseni tää paino vaan joku ehkä 12 kiloa. Hatara muistikuva, niin tätä on suht helppo liikutella. Et sinänsä tää on kans hyvä vehje. Sitten tosiaan täältä löytyy tämmönen lukitushärpäke. Eli tähän kun laittaa tän metallipalasen, niin sitten tää työnnetään kiinni tohon. Sitten sä tosta laitat ton ja sitten sä vielä kierrät tän umpeen. Eli tää on niinku joku semmonen pikalukitussysteemi. Tässä on tämmönen vipu. Ja tästä avataan lukitus, että voidaan säätää tätä leikkauskulmaa. Ja leikkauskulman näkee täällä sitten. Eli täällä näkee sitten ton leikkauskulman, mitä sä oot leikkaamassa. Ja sitten tässä on vielä tämmönen vipu, tai tämmönen oikeastaan lukitusruuvi. Tän kun ruuvaa pois, niin sit sä voit siirrellä tätä. Tässä on 3 paikkaa. Niin sä voit siirrellä sen mukaan, että kuinka iso sun leikattava kappale on. Ja sen näkee sitten ohjekirjasta, että mitä kohtaa pitäisi käyttää millekin koolle. Ja sitten vaan tosiaan ruuvataan ihan tälleen kiinni. Ja aina kun tän ottaa irti ja laittaa kiinni takas, niin toihan kannattaisi aina putsata, ettei nuo kierteet mene sit jossain vaiheessa, koska se on kierteellinen juttu. Mutta sitten ei muuta kuin lähdetään vaan leikkaamaan. Mulla on tuolla jo mittoja valmiina, mitä mä tarviin seuraavaan projektiin. Niin katsotaan miten tää toimii. Aikaisemmin kun mä oon käyttänyt tätä, niin tässä on mennyt aika kauan, että tää jotenkin lämpee tää terä. Että se alkaa leikkaa nopeasti. Joten alku on yleensä silleen, että eka leikkaus siihen menee vartti. Täällä on kyllä nyt 22 astetta täällä hallissa sisällä. Joten se voi nopeuttaa, koska mä oon viimeksi käyttänyt tätä kylmemmällä säällä. Mutta ihan mielenkiintoisena katsotaan millainen vaikutus lämpötilalla on ja onko se samanlaista verkkasta touhua. Mutta silloin kun tää on lämmennyt, niin silloin tää yleensä toimii silleen, että ei mene minuuttiikaan, niin sä saat tällaisen putken poikki. Tosiaan, katsotaan miten toimii ja edetään sitten siitä.
No niin, eli johtopäätöksiin. Tällä kertaa, kun tallissa oli, nyt on jo 24 astetta, niin toimii kyllä ihan älyttömän hyvin. Eli heti ensimmäisestä katkaisusta asti toimii tosi hyvin. Että tuossa alkuvuonna, siinä ehkä tammi-helmikuussa, kun käytin tätä viimeksi, silloin muistaakseni tallissa oli noin 10-13 astetta. Niin silloin meni tosi kauan, mä en tiedä, varmaan toi teräkin lämpee, tai tää laikka tässä, niin sitten se alkaa leikkaa hyvin. Mutta jos sun tallissa, tai missä ikinä leikkaatkaan tällä, on kylmä ja metallit on kylmässä, niin siinä tulee menemään aikaa. Tää on kuitenkin kuuma katkaisua, eli siinä lämpötila on hyvin merkittävä tekijä. Tosiaan mä tuossa lopuksi vielä leikkasin tuohon 45 asteen kulmaan. Mä huomasin siinä ainakin tällä 4x4 senttisellä putkella sen, että tää kiristysjuttu ei ihan laita sitä tasan tuohon kulmaan. Eli voidaan tästä vähän lähemmin katsoa. Eli mä leikkasin nämä kaikki silleen, että nämä menis tasan. Tuolla näkee, että se alkaa irvistämään. Tuolla se on suht tasan, mutta sekin irvistää ehkä millin verran. Ja sitten tuolla se taas irvistää sitten jo lähemmäs puolta senttiä. Huoli ei kuitenkaan ole sen näköinen, koska hitsamallahan pystyy aika paljon korjaamaan. Mutta kuitenkin siitä tulee pieni miinus tälle. Mutta pääsääntöisesti mä ainakin itse käytän ihan suoraan leikkaamiseen, niin siihen tää toimii älyttömän hyvin. Ja sitten tietenkin, jos tähänkin vähän kiinnittäisi huomioon, niin senkin saa varmaan ihan hyvin pysymään siinä kulmassa, jos vaan kiinnittää siihen tarpeeksi huomioon. Mä aloin ehkä lähinnä sen jälkeen, kun mä olin tehnyt jo nämä palat kiinnittää tähän huomioon, niin sinänsä opittiin sitten yhdessä tässä. Katsotaan sitten ensi kerralla, kun teen tämmöstä, että miten se sitten onnistuu. Mutta tosiaan yleisesti mun mielestä maksoin tästä 250 staypro.fissä, mutta nyt näyttäisi olevan tarjouksessa 197,90, eli alle 200 saa. Siitä tulee yksi tommonen katkaisulaikka mukana. Ja sitten täältä mä tilasin myös, mun mielestä siitä tuli 5 terää, niin se maksoi vähän päälle 20. Et tosiaan mun mielestä yksi edullisimmasta vehjeistä. Tsekataan nopeasti. Joo, äkkiseltään katsottuna Ryobin vastaavan koneen saa 179 € Motonetistä. Siinä on 100 wattia enemmän tehoja, mutta muuten näyttäisi aika samanlaiselta. Ainoa vain, että tämä mekanismi on erilainen ja sitten kahva on erilainen, mutta tämä painin osuus näyttää suht samalta. Siinä vaan ei ole tätä tukikaarta tässä. Mutta vertailuarvoisesti, jos sä saat tämän 200, niin otatko sä 200 tän vai otatko sä Ryobin 180? Niin kyllä mä ainakin kallistun Makitan puolelle, koska on aikamoinen Makita-mies, mutta itsehän jokainen päätöksen tekee. Kyllä mä tästä mieluummin se 250 maksan kuin 179 € Ryobista. Mutta tosiaan tällaista tällä kertaa. Pistä tykkäys tulemaan. Jos tykkäsit tästä videosta, tilaa kanava, jos haluat nähdä samanlaista materiaalia jatkossakin. Ja nyt varsinkin kun ilmat alkaa kylmenemään, niin alan käyttämään tätä varmaan huomattavasti enemmän ja tekemään projekteja täällä sisällä tallissa, koska kesät tehdään pihalla ja tallet tehdään sisätiloissa. Mutta tosiaan, ei muuta kuin oikein paljon kiitoksia, pistä kommenttia tulemaan ja ei muuta kuin nähdään ensi videossa. Mä kiittää kuin taas, ja tosiaan, muista tilata kanava.